Oikein hyvää aamupäivää. Mun nimi on Minna Ruusuvirta ja tässä on mun kollega Emmi Lahtinen ja me tullaan seuraavan noin 25 minuutin ajan käymään läpi näitä uusimpia taiteen ja kulttuurin barometrin tuloksia. Aiheena tosiaan taiteilijoiden kansainvälinen toiminta. Tärkeä, erittäin ajankohtainen aihe, niin kuin tässä aloituspuheenvuoroissa jo on tullut ilmi. Me pystytään tämän puheenvuoron puitteissa nostamaan esiin vain niitä ihan keskeisimpiä havaintoja ja tuloksia tästä raportista. Kokonaisuudessaan raportti on tosiaan luettavissa ja ladattavissa sekä sieltä Cuporen nettisivuilta että taike.fi-osoitteesta. Tällä hetkellä raportti on saatavana suomen kielellä. Sieltä löytyy myös tiivistelmät ja aika kattavat johtopäätökset myös ruotsiksi ja englanniksi. Ja tämän vuoden puolella barometrista on tulossa vielä sitten englanninkielinen versio koko raportista. Meidän barometritulokset perustuu viime syksyllä 2025 toteutettuun kyselyyn, johon vastasi pikkusen vajaa 1300 eri aloja edustavaa taiteilijaa. Me ollaan tosi tyytyväisiä tähän vastaajamäärään ja äärettömän kiitollisia kaikille taiteilijoille, jotka näihin meidän barometrikyselyihin jaksaa vastata aina tosi huolella ja paneutuen, vaikka ne on välillä aika pitkiä ja myös ehkä haastavia vastata. No, mennään kansainväliseen toimintaan. Me määriteltiin tässä barometrissa kansainvälinen toiminta niin, että se tarkoittaa sekä sellaista toimintaa, jossa taiteilija toimii tai työskentelee Suomen rajojen ulkopuolella ihan fyysisesti, joko lyhytaikaisesti tai pysyvämmin. Mutta myös sellaista toimintaa, jossa taiteilija toimii tai työskentelee Suomessa tai Suomesta käsin, mutta jossa se toiminnan luonne on kuitenkin eri tavoin kansainvälistä. Se voi tarkoittaa esimerkiksi Suomesta käsin osallistumista erilaisiin kansainvälisiin verkostoihin, vaikkapa jonkun kansainvälisen toiminnan valmistelua Suomessa, erityyppistä yhteistyötä, tai ihan Suomessa tapahtuvaa kansainväliseen tuotantoon osallistumista tai kansainväliseen näyttelyyn osallistumista. Eli kansainvälisyys voi olla sekä sitä liikkumista, mutta se voi olla myös hyvinkin paikallista toimintaa sitä kautta, kun ajatellaan sitä paikkaa, missä tehdään asioita. Ja nykypäivän teknologia tietysti mahdollistaa yhä enemmän sen, että myös sieltä ikään kuin omasta paikastaan käsin toimitaan kansainvälisesti. Jos mennään sitten varsinaisiin tuloksiin, niin yksi keskeinen havainto näiden barometrin vastausten perusteella on se, että kansainvälinen toiminta on taiteilijoiden keskuudessa varsin yleistä. Me kysyttiin taiteilijoilta sitä, onko he toimineet kansainvälisesti sekä koko uran osalta että sitten yhden kokonaisen vuoden, eli vuoden 2024 osalta. Ja 3/4 barometrikyselyyn vastanneista taiteilijasta sanoi toimineensa kansainvälisesti uransa aikana, ainakin jossain vaiheessa. Ja tämä pitää sisällään sekä sen toiminnan ja työskentelyn Suomen ulkopuolella, että toiminnan ja työskentelyn kansainvälisesti Suomessa tai Suomesta käsin. Vuonna 2024 puolet, 49% kaikista vastaajista oli toiminut kansainvälisesti. Pikkusen yli kolmannes oli toiminut tai työskennellyt Suomen ulkopuolella ja vähän isompi prosentti oli toiminut tai työskennellyt Suomessa tai Suomesta käsin kansainvälisesti. Toinen keskeinen havainto näistä vastauksista on se, että kansainvälisen toiminnan muodot on hyvin monimuotoisia ja se kansainvälinen toiminta pitää sisällään hyvin erityyppisiä asioita. Tässä kuviossa oikealla näkyy vuonna 2024 kansainvälisesti toimineiden taiteilijoiden sen kansainvälisen toiminnan muotoja. Hyvin usein kansainvälinen toiminta tarkoittaa taiteen julkista esittämistä tai julkaisemista, taiteen luomista, taiteellista työskentelyä esimerkiksi residensseissä tai erilaista yhteistyötä tai verkostoitumista. Mutta se voi tarkoittaa myös asiantuntijatyötä,
taiteen markkinointia, myyntiä, vientiä, toimintaa erilaisissa kansainvälisissä järjestöissä, opintoja, kouluttautumista. Ja viennin rinnalla myös tuodaan taidetta ja taiteilijoita Suomeen. Yksittäisen taiteilijan kohdalla kansainvälinen toiminta harvoin tarkoittaa mitään merkittävää ansaintaa. Jos niitä tuloja tulee, niin sitten ne muodostaa isomman tai pienemmän puron siihen taiteilijan normaaliin perustoimeentuloon, joka usein muutenkin aika pienistä sirpaleista muodostuu. Usein se kansainvälinen toiminta on sellaista, että siitä ei välttämättä haetakaan mitään tuloja tai siitä ei saada tuloja. Se voi olla vaikkapa juuri erilaisissa verkostoissa toimimista, residenssityöskentelyä tai ihan vaan vaikka inspiraation ja uusien näkymien hakemista sieltä ulkomailta. Ei tule suoraa tuloa, mutta totta kai tämän tyyppinen toimintakin voi muodostaa hyvin keskeisen ja tärkeän pohjan ehkä tulevaisuuden ansainnalle. Nyt mä meinaan mennä. No sitten jos katsotaan vähän tarkemmin työskentelyä Suomen ulkopuolella. Tässä palkkikuviossa vasemmalla näkyy 20 yleisintä maata, jossa taiteilijat kertoivat työskennelleensä vuonna 2024. Sieltä nousee hyvin vahvasti esiin Eurooppa, erityisesti Keski-Eurooppa, Pohjoismaat. Siellä on 3 maata Euroopan ulkopuolelta. Yhdysvallat on siinä pikkusen keskitason alapuolella ja sitten siellä on Japani ja Kanada ihan listan viimeisinä. Tämä on aika kiinnostavaa mun mielestä. Yhteensä taiteilijat kertoivat työskennellensä yli 90 maassa vuoden 2024 aikana. Eli totta kai siellä on myös Euroopan ulkopuolella olevia maita, mutta nämä yleisimmät maat keskittyvät hyvin vahvasti Eurooppaan. Ja tämän perusteella voidaan todeta, että se taiteilijoiden kansainvälinen toimintaympäristö, kun katsotaan alueittain, niin kyllä se on vahvasti siellä Keski-Euroopassa ja Pohjoismaissa. Taiteen aloittain, jos katsotaan, niin musiikin esittävän taiteen edustajat olivat usein sellaisia, jotka toimivat tai työskentelivät vuoden 2024 aikana Suomen ulkopuolella, harvimmin kirjailijat. Taiteen aloilla on hyvin erilaisia lähtökohtia toimimiseen kansainvälisesti. Rakenteet on hyvin erilaisia, toimintaympäristöt on hyvin erilaisia. Osa taiteen muodoista sujahtaa ikään kuin helpommin tuosta rajojen yli. Toisilla esimerkiksi kieli saattaa vähintäänkin hidastaa sitä toimintaa. Nuorista tai nuoremmista alle 50-vuotiaista taiteilijoista hiukan useampi oli vuonna 2024 toiminut tai työskennellyt Suomen ulkopuolella kuin sitä vanhemmat. Ruotsinkielisistä, muunkielisistä taiteilijoista selkeästi suuremmat osuudet kuin suomenkielisistä taiteilijoista, mikä on myös ihan kiinnostavaa. No mikä taiteilijoita sitten motivoi kansainväliseen toimintaan? Tuossa aikaisemmin jo vähän puhuttiinkin siitä, että se ansainta ei aina välttämättä ole siellä se keskeinen tavoite kaikessa toiminnassa. Ja jos katsotaan tätä palkkikuviota vasemmalla, niin useimmiten erittäin tai melko paljon motivoivina tekijöinä kansainväliselle toiminnalle taiteilijat näkee muut asiat kuin semmoisen varsinaisen ansainnan. Siellä on uuden oppimista, yleisöjen laajentamista, joka toki voi liittyä myös ansaintaan, taiteilijana kehittymistä ja erilaisia kansainvälisiä yhteistyötä ja kumppanuuksia, jotka varsinkin taiteilijoita motivoi siinä kansainvälisessä toiminnassa. Kysyntä, ansainta, menestys on myös tärkeitä motivaatiotekijöitä, mutta tärkeitä ne on hiukan harvemmalle taiteilijalle kuin mitä nämä edellä mainitut asiat. Ylipäänsä tästä meidän tuloksista nousi esiin se, että kansainvälisyys
kiinnostaa taiteilijoita tosi paljon. Siellä oli tosi harva taiteilija, jotka sanoivat, että ei kyllä kiinnostele niin kuin yhtään se kansainvälinen toiminta. Se kiinnostaa, siinä on paljon, se innostaa, siinä on semmoista vetovoimaa monellakin tavalla, miksi se taiteilijoita kiinnostaa. Samaan aikaan varsinkin osalle taiteilijoista se kansainvälistyminen, tai he kokee sen kansainvälistymisen osittain vähän sellaisena pakkona. Ja siellä on taustalla esimerkiksi se, että kansalliset työ- ja ansainnan mahdollisuudet koetaan sen verran rajallisiksi, että ajatellaan, että on pakko lähteä hakemaan niitä mahdollisuuksia myös sitten muualta. Nyt mä lopetan tähän ja annan vuoron Emmille. Hän jatkaa muista asioista. Kiitos Minna. Siirrytään seuraavaksi kansainvälisen toiminnan tuloihin. Taiteilijoiden näkökulmasta, niin kuin Minna viittasi tuossa aikaisemmin, niin tulot kansainvälisessä toiminnassa taiteilijoilla useimmilla ei siis ole hirveän suuria, mutta kyllä niitä siellä on. Eli tuossa vuonna 2024, jota me tarkasteltiin, niin noin joka 3. taiteilijalla oli tuloja sieltä Suomen ulkopuolelta. Ja kenellä niitä sitten oli, niin taiteen aloittain selvästi eniten musiikin alalla toimivilla. Eli jos keskiarvo oli 29% kaikista taiteilijoista, niin noin puolella 51% musiikin alan taiteilijoista ilmoitti, että he on saaneet tänä kyseisenä vuonna tuloja Suomen ulkopuolelta. Esittävät taiteet ja audiovisuaaliset taiteet menee suurin piirtein tuohon keskiarvoon, noin joka 3. heistä ilmoitti, ja sitten taas visuaaliset alat ja kirjallisuus menee tämän keskiarvon alapuolelle. Kirjallisuuden alalla kaikkein vähiten näitä tuloja sitten ulkomailta oli. Siellä joka 5. taiteilija ilmoitti saaneensa tämän kyseisen vuoden aikana tuloja. Vähän tausta muuttui, että myös kenellä niitä tuloja oli, katsottiin, niin miehillä oli enemmän tuloja kuin naisilla. Se voi selittyä toisaalta sillä, että musiikki on yleensä huomattavasti niin kuin miehisempi ala. Siellä toimii enemmän miehiä kuin muilla taiteen aloilla. Toki voi olla muitakin tekijöitä. Kun tuli ilmi, niin muita äidinkieliä kuin suomea, ruotsia ja saamen kieliä puhuvat taiteilijat, niin heillä on ylipäätään enemmän kansainvälistä toimintaa. Anteeksi. Niin myös heillä oli tuloja enemmän kuin esimerkiksi suomenkielisillä tai ruotsinkielisillä taiteilijoilla sieltä ulkomailta. Myös he, jotka olivat suorittaneet tutkinnon muualla kuin Suomessa, niin he korostu näissä tuloja saaneissa. Ja toki myös eniten ansaitsevilla oli myös sitten eniten niitä tuloja ulkomailta. Toki siellä menee meillä vastaajamäärit aika pieniksi, kun mennään isoihin tuloluokkiin, mutta se oli silti selkeästi nähtävissä, että isommissa tuloissa oli myös isompi osuus tullut ulkomailta. Ja sitten tässä tällaisessa palkkikuviossa vaakatasossa näkee, että he, joilla näitä tuloja oli ollut, niin millaisia tulolajeja ne sitten olivat. Eli työkorvaus tai palkkio tai tekijänoikeuskorvaus oli nämä 2 yleisintä ulkomailta saatua tulolajia. Ja nämä vaihteli taiteen aloittain sillä tavalla, että musiikin ja kirjallisuuden alalla selkeästi eniten saatiin tekijänoikeuskorvauksia. Siellä noin 60% heistä, jotka oli saanut tuloja ulkomailta, sai nimenomaan tekijänoikeuskorvauksia, kun muilla taiteen aloilla nämä jäi sitten huomattavasti pienemmiksi, ja työkorvaus tai palkkio oli sitten se yleisin muoto, ja palkka korostui nimenomaan esittävän taiteiden aloilla. Valtaosalla tosiaan tulot jäi hyvin pieneksi, eli noin puolet meidän vastaajista ilmoitti, että heidän kokonaistuloistaan nämä ulkomailta saadut tulot muodosti noin 10% tai vähemmän. Toki siellä on sit yksittäisiä henkilöitä, joilla ne muodostui hyvin ison osan siitä vuoden kokonaistuloista, mutta valtaosalla ei. Kansainvälisen toiminnan esteistä kysyttiin tällaisella valmiilla listauksella, jonka näette tässä. Ja siellä 3 kärkeen nousee henkilökohtainen taloudellinen tilanne, kansainvälistä toimintaa edistävien tahojen puute ja kansainväliseen toiminnaan kohdennetun rahoituksen puute. Sitten 4. verkostojen kontaktien puute ja 5. perhesyyt ja muu elämäntilanne.
Näistä tämä ensimmäinen henkilökohtainen taloudellinen tilanne liittyy erityisesti taiteilijoiden ylipäätään heikkoon ja epävarmaan toimeentuloon ja siihen, että kansainvälinen toiminta näyttäytyy helposti taiteilijoiden riskinä siinä tilanteessa, kun se toimeentulo on muutenkin epävarmaa. Ei koeta, että jos varsinkin sitä joudutaan rahoittamaan vielä itse eikä saada siihen muuta rahoitusta, niin se koetaan mahdottomaksi yhtälöksi siinä epävarmuuden keskellä. Kansainvälistä toimintaa edistävän tahojen puutteessa korostuu erityisesti välittäjäportaan joko niin kuin puute tai sitten vaikeus päästä käsiksi tai päästä näiden palveluiden piiriin tai päästä hyödyntämään niitä. Ja vaikka taiteen alalla on toki hyvin erilaiset rakenteet ja toisilla tämä välittäjäporras on vahvempaa, niin kyllä tämä tarve nousi hyvin vahvasti kaikilla taiteen aloilla. Ja se, mitä tämä aiheuttaa, on se, että taiteilijat jää hyvin yksin edistämään sitä omaa kansainvälistä toimintaa, verkostoitumaan, hakemaan niitä kontakteja, mikä sitten heijastuu tuonne verkostojen ja kontaktien puutteeseen, mikä oli myös se suuri este sille kansainväliselle toiminnalle. Ja se nähtiin myös semmoisen jatkuvuuden esteenä, että kun ei itsellä ole välttämättä resursseja jatkuvasti edistää sitä kansainvälistä toimintaa ja ne välittäjätahot puuttuu, niin siitä toiminnasta tulee liian hajanaista ja pistemäistä. Kansainvälisen toiminnan kohdennetun rahoituksen puute oli myös hyvin keskeinen. Ylipäätään taide- ja kulttuurialan rahoitus on hyvin kilpailtua, eli on vaikea saada niitä rahoja, mutta sitten tuotiin esille myös, että se kansainväliseen toimintaan tarkoitettu rahoitus ei välttämättä sovellu siihen omaan toimintaan tai omaan tarkoitukseen. Voi olla, että siellä on sellaisia hakuehtoja tai kriteerejä tai summia, jotka ei sitten vastaakaan sitä omaa toimintaa, ja sen takia ei pystytä hyödyntämään sitä rahoitusta, mitä on tarjolla. Ja tuolla viidentenä tosiaan perhesyyt ja muu elämäntilanne. Nyt ensimmäistä kertaa, ainakaan siinä aikana, kun minä olen ollut tekemässä barometria ehkä 6 tai 7 vuotta, niin nousi nimenomaan perhesyyt näin selkeästi esille barometrivastauksissa, ja se liittyy nimenomaan lapsiperheiden tilanteeseen. Siihen, että jos on pieniä lapsia, niin voi olla hyvin vaikea hyödyntää niitä kansainvälisen toiminnan mahdollisuuksia, mitä on. Esimerkiksi residenssit toimii monille kansainvälisen toiminnan alkupisteenä, ja jos on pienet lapset, niin ei välttämättä pysty lähtemään niihin residensseihin, ei saa niihin rahoitusta, tai siinä rahoituksessa ei tunnisteta sitä perheellisten tilannetta. Yksittäisiä on kyllä tällaisia avauksia siihen suuntaan, mutta pääsääntöisesti. Ja sen koettiin tämän ongelman koskettavan erityisesti naisia, nuoria naisia, ja se, että sillä voi olla aika pitkäkantoisia vaikutuksia sitten siihen omaan uraan, jos siinä vaiheessa, kun on aloittamassa uraa, ei pysty hyödyntämään niitä kansainvälistymisen mahdollisuuksia, ei pysty luomaan verkostoja sen perhetilanteen vuoksi, niin se voi sitten heijastua pidemmälle uralle. Tuolla jossain noin puolivälissä on myös ekologiset asiat, taitaa olla matkustamisen hiilijalanjälki. Noin joka 4. taiteilija toi sen esille. Se tuotiin kyllä hyvin voimakkaasti joissakin puheenvuoroissa, vähän ehkä närkästyenkin siitä, että kansainvälisen toiminnan yhteydessä puhutaan ihan liian vähän siitä ekologisesta kriisistä ja siitä, mikä täällä taustalla, että puhutaan siitä, miten pitäisi lähteä, pitäisi matkustaa, miten on kiva mennä kansainvälistä toimintaa tekemään ulkomaille, mutta liian vähän puututaan siihen, että mitä se tarkoittaa tässä suuressa ilmastonmuutoksen kriisissä. Kuten on tullut esille, niin taiteilijoilla kuitenkin on tosi paljon kiinnostusta siihen kansainväliseen toimintaan, ja tuolla ihan alhaalla oman kiinnostuksen ja motivaation puute, sen mainitsi vain 7% esteenä kansainväliselle toiminnalle. Sitten meidän viimeinen dia, tähän on nyt koottu keskeisiä kehittämistarpeita kansainvälisen toiminnan edistämisessä. Tässä on oikeastaan jonkin verran vähän samoja asioita, mitä on tullut jo meidän esityksessä esille, mutta vähän ehkä toisesta vaan näkökulmasta pyritty kokoamaan ne tällaisiksi kehittämistarpeiksi. Eli tuolla vasemmassa yläkulmassa on kansainvälisen toiminnan rahoituksen sujuvoittaminen. Eli tukijärjestelmien muotojen joustavuus, ennakoitavuus ja tarkoituksenmukaisuus erilaisiin tarpeisiin erilaisilla taiteen aloilla.
Esimerkiksi niin, että haku olisi jatkuva, että kun niitä tarpeita sille kansainväliselle rahoitukselle voi tulla hyvinkin nopeasti, ja sitten jos on kerran vuodessa tai 2 kertaa vuodessa haku, niin se ei välttämättä vastaa niitä omia tarpeita. Toisaalta voi olla niin, että hakusummat, vaikka minimi on niin iso, että se ei vastaa siihen omaan tarpeeseen, mihin tarvittaisiin pientä tukea vaikka matkustamiseen tai toisinpäin. Rahoitusta kaivataan erityisesti liikkuvuuteen ja ulkomailla asumisen kustannuksiin. Ja sitten nimenomaan semmoiseen rahoituksen pitkäjänteisyyteen kiinnitettiin huomiota, että sen rahoituksen tulisi tukea semmoista kansainvälisen toiminnan pitkäjänteisyyttä. Monille taiteilijoille kansainvälinen toiminta ei ole niinkään erotettavissa siitä muusta taiteellisesta toiminnasta. Se ei ole mikään erillinen projekti tai hanke, mutta sitten kansainvälistä toimintaa rahoitetaan helposti projektimuotoisesti tai hankkeina, jolloin se ei tue sitä toiminnan pitkäjänteisyyttä. Kaivataan yhteistyön, verkostojen ja välittäjäportaan vahvistamista, niin kuin tuli jo esille, nimenomaan tämmöistä verkostoitumisen tavoitteellisuutta, ettei se jäisi vain yksittäisiin, ehkä mahdollisesti satunnaisiin kohtaamisiin ja niiden varaan, ja nimenomaan myös rahoitusta siihen verkostoitumiseen. Mutta kaivataan myös taiteilijoiden ja organisaatioiden välistä yhteistyötä enemmän. Se tarkoittaa sitä, että organisaatiot, joilla on vahvemmat rakenteet ja rahoitus, jotka toimii jo kansainvälisesti, kun he esimerkiksi tuo Suomeen kansainvälisiä toimijoita, niin sen yhteyteen voitaisiin järjestää enemmän tilaisuuksia, missä taiteilijat voisivat verkostoitua toimijoiden kanssa, erilaisia tapaamisia, kuraattoritapaamisia esimerkiksi, mutta myös kaivataan tämän tyyppisiä tilanteita sitten ulkomailla, missä suomalaiset taiteilijat voisivat sitten siellä kansainvälisten toimijoiden kanssa verkostoitua. Sitten yhtenä kohtana nostettiin osaamisen, koulutuksen ja neuvonnan edistäminen. Eli tarkoitaan tiedon kokoamista taiteilijoille. Monet koki, että tieto on aika hajallaan myös. Tietoa on, mutta ei välttämättä tiedetä, mistä se löytyisi. Tarvitaan neuvontaa ihan rahoituksen hausta, sopimusasioista, juridiikasta, mikä liittyy kansainväliseen toimintaan. Mikä tarkoittaa myös taiteilijoiden valmiuksien vahvistamista koulutuksessa. Monet taiteilijat koki, että he olivat kyllä saaneet jonkinlaisen valmiudet omassa koulutuksessaan kansainväliseen toimintaan, mutta jääneet aika yksin kuitenkin opettelemaan valtaosan niistä taidoista, joita he tarvitsevat. Ja sitten tällainen yksi selkeä iso kokonaisuus, mikä tuli esille, meillä on tämä tämmöinen kansainvälisen kokemuksen tunnistaminen Suomessa. Tämä koskee sekä ulkomaalaistaustaisia taiteilijoita että suomalaistaustaisia. Ulkomaalaistaustaiset kohtaa toki niin kuin muunkinlaisia esteitä Suomessa toimiessaan, mutta silloin kun on hankittu se koulutus muualta kuin Suomesta, ja ehkä kokemus ja verkostot, myös suomalaiset taiteilijat, jotka on hankkineet koulutuksen ja kokemuksen muualta tai muuten toimineet pitkään, niin kokee, että sitä heidän osaamistaan ei hirveän hyvin Suomessa tunnisteta. Yleinen jaettu kokemus on se, että Suomessa arvostetaan Suomessa saatua koulutusta ja Suomessa hankittuja verkostoja. Ja tämä niin kuin estää sitä kansainvälistä toimintaa ja heidän verkostojen ja tiedon leviämistä, kun heidän osaamistaan ei tunnisteta. Sitten täällä alalaidassa tuolla vasemmalla on taiteilijoiden toimeentulon turvaaminen ylipäätään. Niin kuin sanoin, kansainvälinen toiminta ei ole mikään irrallinen saareke monille siitä taiteellisesta työstä, ja mikäli taiteilijoilla ei ole mahdollisuutta ylipäätään tehdä taidetta ja tulla sillä toimeen, niin on turha odottaa, että sitten olisi kansainvälistä toimintaakaan. Ei voida edistää vaan kansainvälistä toimintaa, ellei samaan aikaan oikeasti pidetä huolta siitä, että taiteilijoilla on mahdollisuus keskittyä siihen tekemiseensä ja oikeasti kehittyä taiteilijana ja luoda hyvää taidetta. Ja ylipäätään tällainen taiteen ja taiteilijoiden yhteiskunnallisen arvostuksen kasvattaminen tukisi sitä taiteilijoiden myös halua toimia kansainvälisesti. Residenssitoiminnan kehittäminen nostettiin tähän sen takia, että se on toiminut hyvin monilla taiteilijoina kimmokkeena ja alkupisteenä sille kansainväliselle toiminnalle. Se on kuitenkin usein aika kallista taiteilijoille, joten siihen kaivetaan lisää tuettuja residenssipaikkoja. Sosiaalisesti saavutettavampaa residenssitoimintaa, mikä nyt tarkoittaa esimerkiksi tätä perheellisten tilanteen huomioimista myös siinä rahoituksessa että niissä residenssipaikoissa.
Ja sitten myös semmoista tavoitteellisuutta niiden residenssitoiminnan yhteyteen, että sellaiset taiteilijat, jotka sitä haluaa, niin siellä olisi esimerkiksi tavoitteellista verkostoitumista ja ohjelmaa siihen, ettei se jäisi satunnaiseksi, mikäli sattuu tai itsellä on kykyä ja mahdollisuuksia lähteä verkostoitumaan, koska se tuotiin myös esille, että kaikki taiteilijat ei ole yhtä kyvykkäitä sosiaalisesti kuin toiset. Toiset on luontaisesti helpommin verkostoitumiseen, tai he kokee sen luontevammaksi kuin taas toiset, ja toiset kaipaisi siihen enemmän sitä rakenteellista tukea ympärille. Ja sitten täällä viimeisessä alakulmassa oikealla on vähän tällaisia niin kuin läpileikkaavia teemoja, jotka koottiin tänne, mitä tulisi huomioida ylipäätään kansainvälisen toiminnan edistämisessä. Eli nämä ekologiset näkökulmat niin rahoituksessa, residenssitoiminnassa, yhteistyössä ehdottomasti ei tulisi unohtaa tänä aikana näitä näkökulmia. Erilaiset uravaiheet, mikä linkittyy myös taiteilijoiden eri ikävaiheisiin. Selkeästi näkyy meidän aineistossa, että nuoremmat taiteilijat on halukkaampia lähtemään ulkomaille, matkustamaan sinne, tekemään sitä uraa Suomen ulkopuolella, kun taas sitten vähän vanhemmilla oli kiinnostusta enemmän siihen Suomessa tehtävään kansainväliseen toimintaan ja niin kuin täältä käsin tehtävään, mihin ei liity välttämättä niin paljon matkustamista. Erilaiset perhe- ja elämäntilanteet, niin kuin sanoin, ja sitten taiteilijoiden omat motivaatiotekijät, mitä Minna toi tuossa aikaisemmassa puheenvuorossaan jo esille. Hyvin helposti erilaisissa linjauksissa ja strategioissa korostetaan esimerkiksi maakuvatyötä tai taiteilijoiden ansaintaa tai näkyvyyttä semmoisina kärkinä, miksi taiteilijan kansainvälistä toimintaa tulisi edistää, mutta sen sijaan taiteilijoilla ne ei kuitenkaan korostu niissä omissa motivaatioissa, vaan ne suurimmat motivaatiot on siellä taiteilijana kehittymisissä ja uusissa yleisöissä ja uuden oppimisessa.